Ensimmäinen leiripäivä. Leiri pystyssä. Matkaa kertoi 60 kilometriä. Ja kello on sen verran paljon, oli pakko laittaa leiri pystyyn. Kello on joku puoli 6, 7, 19.24 pitäisi aurinko laskea. Kylmä yö. Varmaan pakkasää reilusti ja sitten kun aamulla herää ja mulla ei keitin tuossa teltassa, niin ne on kaikki pinnat ihan kosteena, että ne joutuu kuivaamaan. Tämmöistä talvireissaa menee yleensä. Aamupala, tonnikalaa ja nuudeleita. Uusi leiripaikka taas. Nyt on aamu ja kaikki on kosteita vähän, niin joskus joutuu kuivaamaankin näitä. Keitin on teltan sisällä ja sopivassa välitilassa tässä, mitä ei aiheuta paljon vaaraa. Terve! Nyt olisi iltapalaksi pekonia. Ainakin nää alkupala. Aamukin teltan tasalla. On ruoka tuossa kiehumassa ja teen pataa ja samalla kun tässä kerkeä laittaa varusteita pois. Saa monta asiaa tehtyä samalla kertaa. Tänään on ruokalistalla lihapullia ja sitten tuossa valmistuu vesi perunamussia varten ja tuo näkyy pottomuusipussi. Tänään on nyt tuossa semmonen iltapala. Jaha, se on iltapala syöty. Aika siirtyy herkkuihin ja teehen. Päivä oli raskas. Yvijärvi, Kaustinen väli oli vähän mäkinen ja siinä oli aika vähän enemmän liikennettä. Tiereunuksia ei ollut oikeastaan ollenkaan. Ja sadetta ei oikeastaan ollut muuta siltä, kun vasta kun rupesin leiriä laittaa pystyyn, rupesi vähän ripsuttelemaan. Ja päivää nyt suunnilleen pikkuhiljaa pulkassa ja siirryn kohta telttaan ja peseytymään ja sitten taas aamulla alkaa uusi rundi. Varhainen teltta-aamu. Aurinko alkoi heti paistamaan ja tästä nyt jotakin saa selvää, niin tää on tämmöstä sotkua heti aamulla. Aamu on tosi kylmä ja taittaa varusteetkin pois. Kello on 9 aamulla ja aurinko näkyy noussut. Siellä oli pilvetön taivas ja ihan tähtitaivas oli. Yhtä ihme kun oli kylmä.
alkaa ruokaa laittamaan. Eli tuosta tuonne. Kuumaa. Tää on kiehunut vesi. Sitten laitetaan lisää. Tässä tarkoitus tehdä tota kuskusia ja ottaa tonnikalaa joukkoon. Perusruoka välillä. Joo, päätin tehdä semmoistenkin sekoituksia tuonne potaatti, bacon, onionin tänne joukkoon, kuskusin joukkoon ja sitten mä otan vielä tonnikalat tähän perään, niin tästä tulee perunamuussi, kuskus, tonnikala, pata. Että miltä sellainen kuulostaisi. Maistetaan sittenhän se seleriä. Ja katsotaan mitä alkaa näyttää ruoka. Ihan hyvä tähän tuo. Ihan syötävä. Terve taas kaikille. Olen tällä hetkellä tässä Hattulan lähellä Hämeenlinnan kupeessa. Tuossa menee päätie ja tuossa menee joku pikkutie takana. Ja ajattelin laittaa leirin tähän pystyyn ja leiri tähän yöksi sitten. Mutta katsotaan nyt mitä se leirin homma tapahtuu. No, ennen leiritymistä kannattaa katsoa semmoinen tasainen alusta. Suunnilleen tasainen, missä ei pahemmin kuhmuja eikä muuta näkiä, niin kuin esimerkiksi tuossa tämmönen kumpare. Niin se ei ole tullut kovin mukavalta selänalta. Sellainen paikka löytyy sitten, niin tässä on hyvää leiriä. Niin, siihen mä laitan aina aluksi suojakankaan teltan alle. Että teltan pohja ei pääse kioppumaan eikä kulu niin nopeasti, että jos on tää aluslakana, niin se jalkaa hiaa paljon. Noin. Tämän päälle sitten laitetaan teltta. Noin. Laitan sitä teltan nyt tohon ja katsotaan sitä kohta uudestaan. Noin, olen levittänyt teltan alustavasti tuohon levälle ja täällä on tää pohja. Jokaisen telttaan on yleensä oma pohja, eli se pitää merkkikohtaisesti tilata sitten netistä tai käydä hakea kaupasta ostaessa. Liitetään nämä teltan pohja tähän telttaan kiinni niin että se pysyy mukana kun telttaa liikuttelee. Varsinkin tämmöisen itse kannettavan telttaan. Joo, ja kun mä puhun niistä äsken tuosta rinkuloista, niin mä tarkoitan näin ikään, että tässä on tää pohjakangas. Yleensä teltoissa on tämmönen jonkunlainen musta rinkula. Tai sitten se tämä toinen, mihin tämä pujotetaan tämä pohjakankaan kiinnike. Näin. Täältä näin, niin se pysyy kiinni nyt teltassa. Niin se ei, pohjakangas kulkee sitten teltan mukana, kun sitä liikutellaan. Sitten se pitää tietysti irrottaa, kun puretaan teltta. Eli päinvastaisessa, että ekana kaaret pois. Sitten otetaan rinkulat vekka, eli nämä merkit täältä pohjakangas irti ja sitten laitetaan teltta kasaan normaalisti. Tässä tää olisi nyt tällä kertaa tämä minun teltan pystytysoperaatio ja suosittelen tätä maakangasta ihan kaikille, ketkä telttailevat paljon, koska se suojaa teltan pohjaa ja edistää sen ikää paljon. Eli katsellaan taas. Terve!